Pispalan haulitornihan on historiallinen rakennus, jossa aikanaan on lyijystä tehty hauleja ja haulitorni seisoo keskellä Pispalan arvokasta kulttuuriympäristöä ja kansallismaisemaa. Haulitornin pohjoispuolella rakentuu Tampereen uusin ja isoin kaupunginosa Hiedanranta, ja konkreettisesti tällä hetkellä näkyy Näsisaaren rakentaminen, jota on jo pitkälle tehty. Hiedanrannasta tekee erityisen mielenkiintoisen se, että puhutaan jopa 25 000 asukkaan uudesta kaupunginosasta, eli puhutaan kokoluokasta Hervanta. Haulitornin juurella sijaitsee aika lailla valmistumassa oleva Santalahden uusi kaupunginosa, joka on käytännössä katsoen jo pohjoispäästään rakentunut, mutta eteläpäässä vielä jonkin verran uutta rakentamista tulee. Tornihotellihan on ensimmäinen näistä Tampereen keskustan alueen korkeista taloista, jotka sijoittuu tähän korkean rakentamisen vyöhykkeelle, mikä meillä Tampereella tarkoittaa keskustassa tätä rautatieasema- ja radan ympäristöä. Meillä on tällä hetkellä jo tiedossa, että Tampereen henkilöratapihan kehittämishanke on menossa eteenpäin. Tässä hankkeessa on tarkoitus peruskorjata koko rautatieaseman henkilöliikennelaiturit, rakentaa lisää laitureita ja varmistaa se, että Tampereella pääsee jatkossakin erinomaisesti kulkeen raideliikenteellä. Alueelle suunnitellaan myös tällä hetkellä asemakeskushanketta, joka sitoo yhteen rautatieaseman ja kehittyvän henkilöratapihan sekä jo valmistuneen Nokia-areenan kokonaisuuden. Tieteenkatu 18 on 2011 valmistunut 16-kerroksinen opiskelijatalo ja oli ensimmäinen näistä Hervannan tunnetuista 3 korkeasta tummasta tornitalosta. Nyt ollaan siinä pisteessä, että kehitetään parhaillaan vahvasti Hervannan pohjoisakselia, joka sijoittuu näiden uudehkojen tornitalojen välittömään läheisyyteen. Eli käytännössä puhutaan Tieteenkadun ja Insinöörinkadun välisestä alueesta, joka tulee tässä lähivuosina rakentumaan täysin uudestaan. Voi puhua, että 2000-luvun alussa on alkanut tämmöinen Hervannan renesanssi ja uusi kehittyminen. Eli 2000-luvun alussa alkoi Hervannan keskustan ja tämän kauppakeskusduon saneerauksen myötä ja alueen täydennysrakentamisen myötä Hervanta kehittyy vahvasti.